Eli jääkiekkotaituriksi tähtien avulla, se oikeastaan kertookin suurimman ytimen ja idean tästä kirjasta. Tähän on koottu 32 tarinaa suomalaisista huippukiekkoilijoista, entisistä, nykyisistä ja tulevistakin. Ja lisäksi tässä on myös muutamia sitten noin niin kuin muista yhtäläisyyksistä tuttuja suomalaisia persoonia, joilta kiekkotaustaa löytyy. Homman idea on se, että kaikkien näiden kirjassa esiintyvien tarina junioriajasta, nimenomaan sieltä, mistä se kiekko on heidän osaltaan lähtenyt ja minkälaisia lajeja he ovat silloin junioriaikana harjoitelleet ja kokeneet sitten hyväksi niin kuin myöhempää uraansa ajatellen. He kertovat sen oman tarinan, kuinka he ovat sitten niin kuin päätyneet ammattilaiseksi, ja sitä on sitten tukemassa tällaisia erilaisia nimikkoharjoituksia, mitkä sitten liittyy aina erilaisiin jääkiekon osa-alueisiin. Joo, jääkiekkoilijoiden lisäksi, niin täällä on muutamia semmoisia julkisuudesta tuttuja henkilöitä, jotka on harrastanut jääkiekkoa, joilla jääkiekko on ollut tärkeä asia elämässä, mutta heistä ei kuitenkaan ikinä tullut ammattipelaajia, eikä ehkä välttämättä sitä edes niin palavasti halunnutkaan. Ja tavallaan ollaan haluttu tuoda se, että kaikista ei tarvitse tulla ammattilaisia, se ei ole kaikkien juttu, mutta silti siitä urheilusta, että siitä voi jäädä hyvä fiilinki, se ei ole mikään arpi siellä menneisyydessä, semmoinen, mitä muistelee pahalla, että nyt se loppuu tohon noin, että se on ollut tärkeä osa heidän tekemistä elämää. Ja sitten nostaisiin vielä tuo Junnu kysyy -osio, eli siellä on semmoisia asioita kysytty, mitä me Eeron kanssa ehkä osattaisiin kysyä tai ei ehkä kehdattaisi kysyä, mutta ollaan pistetty Junnut asialle ja sieltä löytyy hauskoja knoppeja sitten näistä meidän haastateltavista. Mielenkiintoisia kiekkoherrojahan tuosta on laidasta laitaan. Siellä on Leo Komarovia, Esa Tikkasta, Jori Lehterää, Janne Niinimaata, Mikael Granlundia ja niin edespäin. Oikeastaan Jesse Puljujärvestä Veli-Pekka Ketolaan asti menee toi laaja kirjo. Urheiluihmisille tässä on erittäin mielenkiintoisia tarinoita tunnetuista henkilöistä ja heidän nuoruudestaan. Ja sitten taas kiekkojunioreille tässä on erittäin arvokkaita työkaluja nimenomaan tämmöiseen omatoimiseen harjoitteluun, ja siihen me nimenomaan kannustetaan urheilemaan, koska sitähän meitäkin tykätään tehdä. Joo, rakkaudesta lajiin.